Tulossa tässä jaksossa. Paketti kokee kovia matkalla Afrikkaan. Karl Parksin luomassa ja Puupisoftin koodaamassa Ankkalinnassa tapahtuu aina jotain poikkeuksellista. Donald Duck, Koijin Quackers, suomeksi Akuankka, Krapula Aamu on 3 miehen puolikkaan illan istujaiset. Syödään ja juodaan huonosti sekä podetaan pahaa oloaan, sillä elämän tähtihetkiin ei lukeudu kuin viikonloppuryyppääminen. Nyt vittu hiljaa, saatana. Akuankka, tuo tuhansissa töissä keitetty lyhytpinnainen housuja vailla oleva lastenvahti, joka jo itsessään selittää aivan liikaa. Hannu Hanhi, laiska lusmu, joka saisi Kelaltakin lottovoiton, ja Pelle Peloton, elävä tikkuukko, koko päivä työ linnunpesä, jonka kaikki lihakset ovat paineet kropasta kuuppaan. Kolmikko on istunut seuraamaan uusinta jännityssarjaa Jali ja suklaatehdas. Voisin tästä nyt seurata, niin varmaan saan tämän murikon päälle vaan, niin jonka pääosassa ovat Jondiana Iines sekä tehtaan tuotekehityksen järjestelmäpäällikkö. Hän työskentelee oudon laitteen parissa. Hei, olen tohtori Gerhard. Etsimme parhaillaan testaajia uudelle mieskuntoa parantavalle tuotteellemme. Testaajat ovat innoissaan mahtavista tuloksista, jopa 8 senttiä pidempi penisarja. Kyseisestä suklaatehdas-aapisesta onkin väännetty lukuisia valkokangasversiota, joten vapaat kädet suotava tällekin tarinalle. Hannulla kilahtaa elokuvailta kupoliin ja päättää lähteä pelastamaan sankaritarta hädästä, vaikka kyseessä olikin vain elokuva. Todellisuudessa Iines on pulassa, mutta pyrkii näin harhauttamaan Akua saadakseen etumatkaa. Jätettä tulee, sitä saa tulla, sitä pitää tulla paljon. Tuotaan kaikki jätemylly päälle. Sinne menee perkele. Helppo Heikki Aku nappaa syötin. Hänen puheesta ei välttämättä saa mitään selkoa, mutta Akuankkaa ei vedetäkään nokasta noin vain. Jos kyseessä olisi elokuva, ei lähetys yhtäkkiä katkeaisi, vaan siirtyisi seuraavaan kohtaukseen. Flipannut tuottaja päättikin kirjoittaa tarinan päälle, eikä tästä saa enää kukaan selvää, että kuka tappoi Markon? Hannun hypättyä jätemyllyyn joutuu Aku etsimään toisen tavan päästäkseen tohtori Gerhardin kalkkikivibordelliin. Sillä välin. Morjesta, se on Dragon Maid Slayer 6 täällä taas pitkästä aikaa, ja tänään pelataan Honey Selectia. My nipples look like milk duds! Okei, Aku, suunnitelma on tällainen. Sinun pitää kiivetä ankkavuoren huipulle ja asentaa heijastinlevysen laelle. Sen avulla saan tarpeeksi energiaa siirtääkseni sinut Ankkalinnaan. Mut eihän tää nyt vittu, Viisas plus idiootti on yhtä kuin miinus, eivätkä ohukainen ja pätkätyöläinen tajua jo olevansa Ankkalinnassa. Mökkihöperyyden seurauksena on hätäpäissään keksittävä tekosyy lähteä sutimaan vaihtoehtoja rojattua 4 sovituskoppiin, joista ensimmäisenä suksimme suohon, eli metsään. Ai, hei Akusetä, mitä kuuluu? Turpakin nahkatukka! Paikalliselle lenkkipolulle on pystytetty esterata, jolla on ajateltu jokaista lenkkeilijää sekä pyöräilijä tuki puolikkaalla ja 90 asteen seinillä, joka yllättäen koituu esteestä hankalimmaksi. Hypätään ajassa taaksepäin. No ei nyt noin paljon. Aikaan. Do with a stupid head, dude, that's not! Jolloin pieni puhehue yritti tuplahypätä ensimmäistä kertaa. Mitä vittu meet tästä? Tai nujertaa ilkeitä haisunäätiä. Vittu mitä paskaa. Tulimme katsomaan, miten ihmiset reagoivat, kun he kokeilevat uutta piirtelyä, missä on tämmöstä hippimoskaa. Hirveä repaso heti. Se on kauhea murannut henkisesti voimia. Lopeta viina, lopeta karkki, keksit. Niin sitten vaihdut ihan vitusti. Mä haluan esittää sen tärkeimmän kysymyksen. Saako sillä pillua? Rahalla saa. Hyi. Kaikille naallisettajille tiedoksi, tähtiä keräämällä voi hankkia itselleen elämää. Omien naamataulujen keräämisellä sen sijaan saa lisää elinaikaa. Nauru pidentää ikää ja narsismi näin ikään. Lisäriän ja sen myötä pelin loppuessa Aku unohtaa kokonaan tehneensä mitään. Matkalla törmätään rajavartiostoon tai mielisairaalasta karanneisiin. Vastaan ja karkun ja vastaan rampaa myös hirviä, jotka eivät osaa päättää edes metsässä mihin jolkottavat. Saatana! Kenttiä läpäistessään avautuu keskellä olevaa lattiakaivoon muotokuva palaa kerrallaan. Jos luulee tietävänsä kuvassa olevan, voi heittää veljenpojille arvauksia. Mikä on kuvassa? No se on ihan selvä, toi puuhöylä.
Ei ole puuhöylä. No haista vittu sit. He just left! With nothing! Päästäkseen eroon passissa olevasta Jonnesta on korruptoitava elävä jalkapallo leluilla, eikä vain muutamalla, vaan tusinalla, joita löytää Sekinsokin erikoiskokeitten varrelta. Sitten lelutkin on kalliimpia kuin meillä aikana, että semmoselle käpylehmä, niin ne vittuilee vaan. Annuksen jatkat. Mitä te olette siihen eteen laittanut? Portin vartijaa palveltuaan lävähtää käyttöön uusi tähtiportti, joka johdattaa suoraan vanhan kaivoksen eteen. Legendan mukaan syvällä pimeydessä vaani salaperäinen vaara, eikä kukaan sisään astunut ole tullut takaisin. Mutta eihän Aku edes uskaltaisi mennä sisään. I know where I'm going. I'm trying to give the air as if I know where I'm going. I spotted someone in the distance. Guess I'm heading south. So I just walked south. I just decided I'm just gonna walk. I'm just gonna pick a direction by the fucking position of the sun, and off we trot. Come back, Shane! Tarpeeksi verokarhua pakoillessa tulee miettineeksi, eikö ole muuta tapaa paeta kuin pinkomalla yhteen suuntaan tässä kestävyysjuoksun harjoitusfasiliteetissa. Kaikki lovet ja pielenlävet on kiinni nakutettu ollen osoitteena vain yksi suunta. Ei tässä pelistä mitä järkeä! Mä vittu juoksen sitä pakoon! Loputtoman ravaamisen jälkeen horisontissa siintää jokin henkilö. Samaan aikaan kontio löytää kaivatun pakoreitin. Se oli vaan vähän semmonen jyrkempi alamäki. Ja maaliviivalla odottelee itse Hannu. Hei Aku! Sait minut vihdoin kiinni! Mitä sanot, jos järjestäisimme pienen kilpailun? Joka haastaa Akun timeet Rialiin. Eli Iineksen luo pitäisi päästä pikimmiten, mutta vedetään nyt kentät toistamisen läpi ihan varmuuden vuoksi. Hannun hävyttömän luokattomat ennätykset päihitettyään saa palkinnoksi mysteeripaketin, josta saa IP:stä haalitun kukkakauluspaidan. Valitettavasti housut unohtuivat tästäkin muodin huipulle asukokonaisuudesta. Skutsin loppunäytökseksi hyökätään kanalaan, jossa päästään ottamaan erää Satulalaukkupersio, se K. Kardashian kanssa. Tämä on läski. Japaniksi Demy. Suomeksi ei, vaan läski, niin kuin jo sanoin. Hindenburg tehtailee asianajajiaan, minkä kerkiää. Do you have time to talk about? Kamikasettain siihen päälle. Pari potkua päähän ja kotkottaja lähtee seilamaan kohti jatko-osaa. Thank you, ladies and gentlemen. You've been a wonderful audience. Näin saadaan suihkuverho Ankkalinnaan hälvenemään, vaikka Pellenpaja onkin Ankkalinnassa. Mutta hip hei, ei tarvinnut käyttää portaita tai hissiä päästäkseen kattotasolle. Pläni on tässä. Asetutaan halpaan guesthouseen keskeisille mestoille ja duunataan sieltä iskuja Tokion friikeimmille tonteille. Ankkalinnan kadut ovat osissa kuin maanjäristyksen jäljiltä, eivätkä raivaustyöntekijätkään tiedä mitä tehdä, kun joku yhdisti vesijohtovedenkin verkkovirtaan. 100 metrin sähköä edetä mitä kaikkea paskaa, että... Työturvallisuuslukuisilla työmailla on luokkaa telinen voimistelu. Elä sinä tietä säre. Ylempiin kerroksiin siirrytään betoniharkoille pinotun lankunpätkän turviin. Rakennustelineet kertakäyttöiset, turvavaljaat omat kätöset. Jos ote lipeää, siirrytään puomilta permannolle. Hei, kamerakuva voisi olla vähän erilainen. Kerättävien osalta kaava toistuu. Noukitaan palapelin palat ja lelut ja jouluaaton kunniavartio saa päättää vihdoin vuoronsa. Meillä taitaa olla sama suunta. Tulkaahan kyytiin. SDPn partipussia pakoillessa 70-luvun kyttäsarja hengessä jää väkisinkin miettimään, että onko Ankkalinnassa yhtäkään kävelykatua saati kujaa, joka ei olisi reikiä täynnä. Päätän raporttini Tokion viemäristä tähän. Hei Aku! Sait minut vihdoin kiinni! Mitä sanot, jos järjestäisimme pienen kilpailun? Hei Aku! Teen sinusta kohta ankkamuhennosta. Olemme pahoillamme, että resepti on saatanan tylsä ja pahan makuinen, mutta niin on elämäkin. Roger Kaarelasta eroon päästyään pyrkii seuraavana Akua moukaroimaan karhukoplaan liittynyt Jukka Rasila, joka muistuttaa älyttömän paljon Aku Ankan ääninäyttelijää, ja Aku Ankan ääninäyttelijä muistuttaa lähes yhtä paljon karhukoplaan liittynyttä Jukka Rasilaa.
Kännykkänsä PIN-koodin paljastava karhukoplalainen 7167 ensin kumauttelee ja sitten viskelee dynamiitteja, joista vain tietty malli on potkukelpoinen vedettäväksi vastapalloon. Identiteettikriisistä, liiskaus- ja pommitusyrityksestä huolimatta kulkipotkutakalistoon riittää lahottamaan rakennusfirmojen pahimman painajaisen. Näin saadaan asennettua tuuliviiri talon katolle ja maksukanavat taloyhtiön rullaamaan. Mä nyt tämmöstä tarvittaa saakeli 15 neliön yksiä, kyllä mä nyt jaksan noita nappuloita pyörittää tosta. Kolmantena matkakohteena maailman ympäri matkalla on Milla Makian kartano. He joutuvat hankkimaan kaikennäköisiä teemoja pitääkseen tämän aikuisten Disneylandin pyörimässä. Keinuvassa kartanossa saa vastaansa moniraajamöllejä, Roope Ankan cameo-esityksen. Ja måste gå snart till kyrkan dricka kaffe med pappi. Nu måste tappaa tommonen huikamala. Sekä muita piikkipallokkeita, nitvakkeita ja nulhjakkeita. Muuten noudatetaan samaa kertosäätä, kerätään lelut, pizzasiivut ja joudutaan villahanskan jahtaamiseen. Hei, poikki. Täh? Mitä sä just äsken sanoit? Täh? Sitä ennen. En mä muista. Mitä me ollaan puhuttu itsensä toistamisesta? Tää se ei oo hyvä juttu. Niin. Aivan. No mitä me sit tähän laitetaan? Laita siihen joku hauska klippi aasinsillaksi. Hei! Sait minut vihdoin kiinni! I am a great magician. Your clothes are red. Do it again. Your clothes are black. Wow. Wait, who's that? Lavatanssit luikuritattisen säestyksellä tarjoaa ruokaympyrävalistusta, jossa ruoka syö sinut, salamia sekä venäläistä onnenpyörää sopupelillä, sillä turvallisten ruutujen järjestys on sama jokikisellä kerralla. Hävisin Akuankalle. Ei tullut mieleen nostaa kaikkea piikejä ylös. Lävästi mies, haluan kaikki piikit ylös. No kun siinä tuli semmonen tilanne, että kun... Nyt ei kyllä pysty. Viimeisellä salaisella tehtävällä siirrytään itse pääpirun tukikohtaan, jossa siivotaan olkinuket ja alkuasukkaat mäkeen, jotka tohtori Gerhard itse on jo potkinut kaduille pistattavaksi tulipalloja väistelemään ja kulkemaan paskapaperista rakennetulla silloilla, joiden alla maanalainen magma muhii. SpaceX Falcon Heavy, go for launch. Jotkin eksistentiaalisesta kriisistä kärsivät tasot eivät osaa päättää ollako vai eikö olla. Minä määrään sinua, etkä sinä määrää minua! Jumalauta, nyt! Temppelissä pötkitään keissakuulaa karkuun ja törmätään yllättäen kissaa järjestäjään. Hei! Internet! Sait minut vihdoin kiinni! Ihmisten sankari, ihmiskunnan sankari, arjen sankari. J. Karjalaiselle kaikki ovat sankareita, mutta täyttääkseen universumin sankarisaappaat on joutunut lahtaamaan metsän eläimet, raksatyöntekijät, kartanon vieraat, alkuasukkaat ja mukiloitava oma sukulainen sairaalakuntoon vain päästäkseen murtautumaan jonkun sheikin kaikukoppaan. Olen odottanutkin sinua. Mitä? Ineskö? Kyllähän täällä jossakin roikkuu. Valetaikurin SM-leikit keskeytettyään päättää tohtori Gerhard esitellä mieskuntoa parantavan tuotteensa. Oma suosikkifettarini on shibari eli japanilainen rope bondage. Tohtori ystävällisesti pyytää Akua käynnistämään generaattorit tehostaakseen tuotteen vaikutusta. Nyt vittu pyöritään, kun kerrottiin on mahdollisuus. Penis Enlargementer 2000 lähtee käsistä kuin heroininistiltä ja Kill It With Fire-hirvitys on ammuttava alas ilmatorjuntatykistöllä, joka sattumalta pamahtaa lattiasta kentälle. Kun Draculan sinetin käydessä liian tukalaksi alkaa kaveri paisua sellaiseen muottiin, että pikauloskäynti takakautta on avattava välittömästi ennen kuin pelistä tulee K18. Mä jotenkin digailin siitä, että sä seisoit paikalle ja sanoit paskaa. Dungeomasterin perimmäisimmästä kolkasta löytyy syöttötuoliin istutettu Ines. Missä? Dildo-tuuleti. Jonka lukituksen pystyy sulattamaan rikki polkupyörän lampulla. Laserleikkurilla Akun onnistuu polkea Ines lähes hengiltä, mutta onneksi Ines polkee Akun hengiltä.
Sait minut vihdoin kiinni. Haluatte varmaan tietää, miten tarina päättyi. Aku ja Iines saavat kolmoset. Hei kun näähän on ne... Hetkonen. Näähän on ne olemassa olevat. Kyllä se taisi mennä näin. Mitä tapahtuu? Hei, olen tohtori Gerhard. Tilaa itsellesi ilmainen pullo tänään. Mitäs meillä sinne tulikaan? Mausteita. No, älkääpä tästä välittäkö. Muuta matskua meillä ei sitten olekaan koko helvetin päällä.